Toistakymmentä vuotta sitten, kun maailman ja Euroopan kartalla oli olemassa vielä Saksan demokraattinen tasavalta, Itä-Saksa, olin ystäväni ja työtoverini Kai Antturin kanssa vierailulla. Veli Antturi saarnaa kyllä englanniksi, mutta hän oli sellaisessa koulussa, aikanaan yhteiskoulussa tai lyseossa, jossa hänellä ei ollut saksaa. Mulla taas oli pitkä saksa. Ja tulkkasin häntä sitten Dresdenin kaupungissa. Paikallinen pastori Klaus Günther pyysi, että minä johdattaisin siinä sitten loppurukoukseen. Ja kun aloitimme niin sanotun rukouspalvelun, ensimmäisenä astelee esille minusta mittavampi, hyvin arvokkaan näköinen, semmoinen ladylike, oikein semmoinen hienosto rouva, harmaa tukkani ja tip-top puettu, ja että tässä on joku kenraali leski, ja minun sotilasarvoni, kun on sotamies, niin minä olin valmiina jo niin kuin kumartamaan. Ja kysyn, mitä teillä on sydämellä? Niin tämä iäkäs sisar sanoi, että niin, minä tulin vaan teitä tervehtimään. Vuosia sitten Jumalan henki sanoi minulle, rukoile joka päivä Veikko Manninen nimisen henkilön puolesta. Eikä sanonut, kuka te olette, mistä maasta te olette ja mikä on teidän tehtävänne. Vuosia olen joka päivä rukoillut puolestani ja viime sunnuntaina kuulin, kun pastorimme ilmoitti, että nyt tulee sen niminen vieras, niin tulinhan toki katsomaan. Tapaus 2. Olin Raunin kanssa Helsingissä Munkkivuoren kirkossa kirkkoherran pyynnöstä. Hän soittaessaan sanoi, että Veikko, meillä luterilaisilla on niin paljon vääriä käsityksiä teistä helluntailaista, tule meitä oikomaan. Mä sanoin, anteeksi, mitä sinä sanoit? Hän sanoi, kuulit aivan oikein. Ja sitten hän sanoi, että tule ja puhu teidän uskon perusteet, seurakunnat, uskovien kasteet, henkikasteet, armolahjat ja ota joku Saalemin kuoro mukaan. Menimme ja kirkko oli aivan täynnä. Silloin kuoromme johtaja Ensio Joensuu näppärästi esitteli laulujen syntyjä muutamin sanoin ja sitten minä tein selkoa uskomme ja oppimme perusteista. Puheenvuoron jälkeen kirkkoherra sanoi, että kertoisitko vielä tarkemmin tästä ja tästä armolahjasta ja sitten jotakin teidän lähetystyöstänne. Tein työtä käskettyä ja tämän osan jälkeen niin kirkkoherra yllätti meidät kaikki ja sanoi, että nyt keräämme runsaan uhrilahjan Saalemin seurakunnan lähetystyötä varten. Kun tilaisuus päättyi, tuli luokseni kaksi iäkästä luterilaista sisarta, jotka joidenkin kontaktien tähden olen jo tuntenut pitempään, niin he sanoivat, että Veikko, tulisitko tuonne oven suuhun? Siellä on henkilö, joka ei pääse tänne, mutta tahtoisi tavata. Ja menimme sinne sitten oven suuhun ja siellä oli syvästi invalidisoitunut iäkäs mies. Purskahti itkuun, kun tulin hänen lähelleen. Nivelreuma tai jokin muu oli aivan epämuodostanut hänen kätensä. Ja hän niihin vammautuneisiin käsiinsä otti minun käteeni. Itki niin, että minulla oli kädet märkänä. Sitten hän kokosi itsensä. Minulla ei ole muuta tehtävää Jumalan valtakunnassa. Jumala on tehnyt minusta esirukoilijan. 18 vuotta minulla on ollut päivittäinen rukouslista. Ensimmäisenä aiheena Israel, toisena Veikko Manninen ja nyt näin teidät ensimmäisen kerran. Tapaus 3. Nykyisen Slovakian pääkaupungissa Bratislavassa, silloin kun vielä Tšekkoslovakia oli yhtenäinen, olin puhumassa. Rukoushuone oli pieni ja aivan täynnä ja puhujalava, se oli niin, että siinä ei ollut näitä mitään kaiteita eikä tukia. Lapset pantiin istumaan siihen lavan reunalle, ne oli kuin elävät kukkaset. Ja mä oon sen verran höyryllä käypä ja lapsen. Meillä oli itsellemme 4 lasta ja 8 lastenlasta. Jotenkin tuli vaan semmoinen lämmin läikäys sydämeen ja kesken puheen, kun tulkki pysyi mikrofonin ääressä, laskin käteeni yhden pikkupojan yllä. Siunasin häntä siinä. 9 vuotta myöhemmin vierailin Bratislavassa. Eräs seurakunnan vanhimmista tulee itseään pitemmän poikansa kanssa ja sanoi, että Veikko, 9 vuotta sitten tämä poika oli 5-vuotias. Sinä laskit käteesi hänen päälleen
Ja sen jälkeen se poika on joka päivä rukoillut sinun puolestasi. Jos me olemme sinut unohtaneet, niin hän on muistuttanut Veikon puolesta vielä. Ja tässä näen erään Jumalan uskollisuuden ja siunauksen lähteen myöskin voimiin ja terveydentilaani nähden. Jumala valvoo meidän pienten ihmisten vaiheita. Enkä minä ole mikään poikkeus. Jeesus sanoi, ei varpunen yksikään niistä putoa maahan taivaallisen isäni tietämättä. Ja ovatpa teidän päänne hiuksetkin luetut. Olen tullut siihen ikään, että joka kerran kun haravaa heilautan, niin aina irtoaa. Taivaassa noteerataan. Ateistit ja näsäviisaat ovat pilkaat. No mistä se sellainen laskutaito tulee? Mutta nyt kun on tietokoneet, mikrosirut ja mitä vielä keksittäneekään, tai on jo keksitty, mutta ei sitä ole vielä kaupallisesti toteutettu, eipä enää naureta. Pienelle levykkeelle saadaan se, mikä ennen vaati metrikaupalla kirjahyllytilaa. Satelliitit pyörivät, jos mummo parka punaisen mökkisen nurkalla kuokkii 2/4 liikaa porkkanapenkkiä, niin punainen valo vilkkuu Brysselissä. Tai jos se pappa keppisä kanssa könyvää naapuritontille ja alkaa nostaa porkkanoita, ja ne ei olekaan 20 senttiä pitkiä, vaan pitempiä, Brysselissä tiedetään. Tämä nyt oli hiukan kärjistetty. Mutta saa sanoa, niin kuin entinen pikkupoika koulussa, kun opettaja kysyi, minkä tähden vietetään itsenäisyyspäivä. No Matti, itsenäisyyden muistoksi. Meillä uskovilla ei ole mitään pelättävää. Mainitsin perjantai-iltana siitä Intiassa tapahtuneesta polttomurhasta, jossa 32 vuotta lähetystyötä Intiassa tehnyt australialainen veli kahden poikansa kanssa poltettiin autoon. Ja sitten leskeä haastateltiin. Ja haastattelussa valtakunnallisessa televisioverkossa hän sanoi, että en ole katkera. Annamme anteeksi. Mieheni julisti 32 vuotta täällä anteeksi antamuksen evankeliumia. Tahdomme jatkaa häneltä kesken jäänyttä työtä. Ja sitten hautajaisissa nuori tytär laulaa isänsä ja veljensä haudan ääressä. Sisältö suurin piirtein näin. En tunne tulevaisuuttani, mutta tunnen hänet, jolla on tulevaisuuteni kädessään. Ja ystävät, jos tämä saa olla meillä itse kullakin, oli elämäntehtävämme, ikämme, elopainomme ja merkityksemme, inhimillisesti mikä tahansa, meidän sisäinen Jumala-asenteemme, tunnen hänet, jolla on tulevaisuuteni kädessään. Ystävät, meillä ei ole aihetta pelkoa. Pauli, mitä sinä meille luit? Ei kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Voi miten turvallista. Mulla on nyt avoin Raamattu edessäni ja pidän sellaisen saarnan, jota itsekään ole kuullut. Se tuli iltapäivällä. On nimittäin kolme henkilöä Uudessa testamentissa, jotka kukin omalla tavallaan, tahollaan julisti parannuksen sanomaan. En tiedä, mistä se oikein johtuu, kun hengellisessä elämässä puhutaan parannuksesta, niin jotkut voivat kokea sen hiilostamisena, painostamisena, vaativana. Mutta kun tuolla maantiellä ollaan ja tie- ja vesirakennuslaitos on pannut ilmoituksen tien parannustekeillä, niin kiittimet nousee, Herra siunaa noita TV-llä ihmisiä, kun parantavat tietä. Eihän nyrkki pysty sieltä, taasko ne on täällä junkkarit. Ei, kiitellä, että kerrankin menee veromarkat ihan sinne, minne pitääkin.
parannus on myönteinen asia. Ja Uudessa testamentissa ensimmäinen parannuksen saarnaaja oli hyvin ulkonaisesti karu henkilö, Johannes Kastaja. Ei hänellä ollut lipereitä eikä kravattia. Puku kamelin karvoista. Yötäisillä nahkavyö. Ruokavaliokin hyvin pelkistetty. Ei tarvinnut mennä painonvartioihin. Ruokavalio piti huolen. Hän ei juossut ihmisten perässä. Ihmiset juoksivat hänen perässään. Hänen luokseen sinne alas Jordanin laaksoon tuli koko Juudean väki ja kaikki jerusalemilaiset. Todellinen kansanliike. Emme valitettavasti löydä tarkkoja lukumääriä. Ja siellä hän saarnasi, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Oli syy, aihe parannuksen tekoa. Toinen parannuksen julistaja oli itse elämän Herra Jeesus Kristus. Hänenkin sanomansa löytyy, äskeinen oli Matteus 3 ja tässä on Markus 1, 14 ja 15. Mutta sitten kun Johannes oli pantu vankeuteen, meni Jeesus Galileaan ja saarnasi Jumalan evankeliumia ja sanoi, aika on täyttynyt ja Jumalan valtakunta on tullut lähelle, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumia. Yli 60 kertaa evankelistat yhteensä mainitsevat käsitteen Jumalan valtakunta. Sen rinnakkaissanana käytettiin taivasten valtakunta. Ja tuo käsite taivasten valtakunta useimmin löytyy nimenomaan Matteuksen kirjoituksessa. Ja nyt tässä nuorin tai varhaisin evankeliumin kirjoittaja Markus ilmoittaa, että aika on täyttynyt. Uuden testamentin kielessä on kaksi eri käsitettä aika. Minä en osaa kreikkaa kuin hyvin rajallisesti, ja hebrea on edelleen minulle hebreaa, jota pahoittelen. Mutta kreikan kielellä on kaksi aikakäsitettä. Toinen on kronos. Ja siitä on tullut aikanaan kielenkäyttöön sivistyssana kronometri, ajan mittaaja. Kronometri on kellon isoäiti. Se on tätä yleistä aikaa, käsiteaika. Mutta sitten on toinen aika, kairos. Ja se on määrätty, rajattu Jumalan aika. Se on etsikkoaika, se on otollinen aika, se on pelastuksen päivä, jonka alun ja lopun päättymisen Jumala itse ajoittaa ja myöskin tietää. Ja siksi on hyvin tärkeää hengellisessä elämässä Jumalasuhteessamme jotenkin päästä sisäistämään, sydämellä ymmärtämään, mitä Jumala missäkin hetkessä meiltä odottaa. Tuossa illan suussa kahvipöydän ääressä kerroin erään helsinkiläisen sisaren kokemuksen. Hän eläkepäivinään auttoi erästä helsinkiläistä perhettä. Mies oli tai on joku professori ja rouva tohtori. Heillä aikuiset lapset. Ja kun sitten professori täytti vuosia, niin tämä Mirjam-niminen uskovainen sisar, hyvin semmoinen matalan profiilin vaatimaton sydämenen ihminen, ajattelin, että mitä minä maallikko osaan tuommoiselle professorille ostaa syntymäpäivä lahjaksi. Ja sai sydämelleen ostaa hengellisten laulujen LP, semmoisen suuren levyn ennen kuin oli näitä CD-levyjä. Ja kun juhlat olivat ohi, niin professori kyynel silmin kiittää Mirjamia, että se oli minun paras syntymäpäivä lahja ja se on aamusta iltaan soi meidän kodissamme. Okei? Sitten tuli rouvan
syntymäpäivien vuoro perheen kesäasunnolla. Ja kun juhlat olivat ohi ja Mirjam oli jo suurin piirtein saanut tiskit tiskattua, yhtäkkiä hän kuulee Herran äänet, mene Turkuun. Hänellä ei ollut Turussa ketään tuttua, ei tietoisesti mitään tekemistä, mutta hän sitten vaan sanoi rouvalle, että nyt minun täytyy lähteä Turkuun, eikä selittänyt sen enempää. Tulee Turun linja-autoasemalle ja kysyy herralta, mitä nyt? Nyt olen Turussa. Jumalan henki sanoi, mene tuohon Helsingin bussiin. Mirjam meni, odottaa linja-auton lähtöä ja kohta tulee linja-auton ovelle. Hyvin elegantti nainen, tip-top viimeisen päälle puettu sävysävyyn. Valkoinen hattu, valkoiset käsineet, valkoiset kengät, valkoinen käsilaukku ja tiedättehän te näitä muodin menneitä oikkuja. Ja rouva kysyy kuljettajalta, onko tämä Helsinkiin mennä? Joo, on. Onko tilaa? On. Kuljettaja ottaa rouvan kantamukset ja Mirjam on sen näköinen, että tuossa minun vieressänikin olisi tilaa. Rouva tulee siihen. Ja kun bussi nyt kähtää liikkeelle, tämä rouva kysyy Mirjamilta, oletteko te uskovainen ihminen? Mirjam sanoi, olen. Rouva purskahti itkuun ja sanoi, olen menossa syöpäleikkaukseen sädehoitoklinikalle Helsinkiin. Ja aamulla polvistuin ja rukoilin ja sanoin, Jumala, jos sinulla vielä on uskovia ihmisiä omiasi täällä maan päällä, niin johdata minun tielleni tänään. Ja siinä Helsinkiin mentäessä Mirjam saa johdattaa tämän Turussa tunnetun persoonallisuuden Jeesuksen luokse, siunaa hänet, antaa hänelle hyvä sanoma lehden ja sitten muutaman päivän perästä saa kuulla jatkon. Tämä rouva oli sijoitettu kahden henkilön huoneeseen ja hän antoi sitten, kun oli itse sen hyvän sanoman lukenut, antoi sen tälle potilastoverille. Tämä lukee hyvän sanoman ja sitten kysyy, mitenkä hän tuon voisi kokea, mistä tuo lehti kertoo. Niin tämä rouva sitten sanoi, että minulle se tapahtui näin, istuviltani bussissa. Uskovainen nainen istui vieressäni ja rukoili puolestani ja Jeesus pelasti minut. Mitä sitten? No tämä rouva meni sen toisen puolesta rukoilemaan ja hänkin pelastui. Jumala ajoittaa. Ja silloin meidän henkisten antenneiden tulee olla pystyssä ja viritin kunnossa, että tajuamme, mitä Jumala kohdallamme tarkoittaa. Ja uskon, että Jumala tahtoisi siunata itse kutakin omaansa hyvin paljon sisältörikkaammalla, mielenkiintoisella elämällämme kuin tähän asti olemme kokeneet. Nyt joku sanoi, että Veikko ei enää terässä, kun se vaan kertoo, eikä se saarna. Älä nyt hätäile, kun mulle on luvattu pitkä ilta ja veljillä on pitkä kasetti. Tukholmassa siihen seurakuntaan, johon Raunin kanssa 6 vuotta kuuluimme, siellä oli Seppo-niminen veli. Hän tulee puolisonsa Mirjan ja Mirjan uskomattomien vanhempien kanssa jostakin Länsi-Ruotsista kohden Tukholmaa. On moottoritie käytettävissä ilta käsillä ja Seppo ajaa ja ohittaa tien varteen pysäköidyn suomalaisissa rekistereissä olevan ajoneuvon. Seppo ajoi moottoritien nopeutta, mutta sitten rupesi jyskyttämään omatunto. Suomalainen konepelti pystyssä takaisin. Pani pykälän päälle ja peruutti. Ja meni tämän miehen luokse. Ja kysyi, mikä hätänä? No en minä tiedä. Göteborgista se tähän asti rallatti, mutta nyt se lopahti. Ja Seppo sanoi aikaisemmin, hän oli rakennustöissä, hän sanoi, että ottivat multa työkalut pois, tuli niin paljon susia, ja hänestä tuli työnjohtaja. Mutta hän oli kätevä myöskin autoasioissa. Ja sitten hän tutki ja katsoi, ja siinä oli sitten
katkojan kärjet hirttäneet yhteen siinä automiehet, muistatte sen ajan, kun vielä niitä viilattiin, mutta ei ollut viilaa. Seppo otti narun ja hinasi tämän suomalaisseurueen lähimmälle huoltoasemalle. Sieltä löytyi viila, katkojan kärkiä viilatti ja se hyrähti autokäyntiin. Ja Seppo varovaisuus syystä sitten ajoi lähellä ja taas se auto simahti. Ei muuta kuin narun päähän uudestaan ja seuraavalta huoltoasemalta löytyi sitten tarvittavat varaosat. Ja sitten tämä mies katsoo kelloa. Voi kauheeta. Kapelsääristä lähtee meidän lauttamme, minä en kerkiä enää sinne. Seppo sanoi, aja Tukholmaan, sieltä lähtee laiva myöhemmin. Mä ikinä käynyt Tukholmassa, minä osaa sinne. Seppo sanoi, että soitetaan satamaan. Ja Seppo soitti laivayhtiölle, sanoi, että joo, täältä on tulossa suomalainen perhe, älkää lähtekö ennen kuin ne on kyydissä. Jos lähdette, niin teidän yhtiönne maksaa hotellin tälle perheelle. Ja oli luurin kiinni eikä jäänyt kuuntelemaan selityksiä. Seppo lähti ajamaan 1100 tämän perheen edellä, johdattaa heidät laivasatamaan. Ja kun oli varmaa, että perhe kerkeää, mies vie kätensä lompsalle ja kysyy, mitä olen teille velkaa. Seppo kysyy, mistä olet, missä asutte? Turussa. No onko Puistokatu tuttu? Siellä on helluntaiseurakunta. Tiedän. Mene sinne kokoukseen ja pane kolehtiin se, mitä koet, että olisit nyt minulle velkaa. Ja mieheltä kiittimet levisi, mutta onhan tämä nyt merkillistä. Tulen justiin Göteborista, kasvatti poikani kastetilaisuudesta helluntaiseurakunnassa ja nyt narun päässä roikun helluntailaisen vetämänä ja helluntaiseurakuntaa usutetaan kolehtia panemaan. Asia jäi tähän. Kului puolisen vuotta lähetyssihteerimme Arto Hämäläinen, jonka olin tutustuttanut tähän Seppoon ja Mirjaan, tulee jonkun turkulaisen veljen kanssa. Ovat Algrenien pöydässä ja turkulainen veli alkaa kertoa, että olihan meillä kastetilaisuus. Siellä kastettiin semmoinen mies, joka oli Göteborissa, kasvatti poikansa kastetilaisuudessa ja sitten paluumatkalta roikkunut jonkun helluntailaisen narussa hinauksessa, kun auto oli simahtanut. Ja mies oli tullut tänne, tuli uskoon ja hänet kastettiin. Seppo Hiljainen Hämäläinen kysyy, että tiedätkö, kenen pöydässä olet kahvilla? No kenen? Mä olen se hinaaja. Ajatelkaa, jos Seppo olisi ajanut vain ohi, niin kuin oli jo tehnyt, kuka olisi tämän henkilön johdattanut Jeesuksen luokse? Ne on näitä Jumalan aikoja. Ja meidän vallassamme ei ole venyttää niiden pituutta eikä rajata niitä. Ja nyt Johannes Kastaja, aika on täyttynyt. Anteeksi, Jeesus sanoi, aika on täyttynyt, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Kolmas parannuksen saarnaaja Uuden testamentin ilmoituksessa on helluntaipäivänä apostoli Pietari. Täällä Pietari antaa meriselityksen Jerusalemissa helluntaipäivänä tapahtumille. Ihmiset olivat ihmeissään, kun 16 eri kielialueesta tulleet juutalaiset kuulivat nyt Jerusalemissa opetuslasten puhuvan kukin omaa kieltään. Kielillä puhujille nämä olivat vieraita kieliä, mutta toisille ne olivat ymmärrettäviä. Ihmiset ihmettelee, mitä tämä on. Toiset pilkkasivat ja sanovat, he ovat täynnä makeata viiniä. Ja Pietari siinä sitten puolustautuu Jumalan sanalla, vetoaa profeetta Joelin kirjoituksiin ja alkaa sitten hyvin kristuskeskeisen kohtikäyvän parannussaarnan. Saarna ei osunut korviin, vaan kohdistui sydämiin.
Ja tuon saarnan aivan kuin huipentuma oli, varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on hänet Herraksi ja Kristukseksi tehnyt tämän Jeesuksen, jonka te ristiinnaulitsitte. Kun he tämän kuulivat, saivat he piston sydämensä ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään? Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Johannes Kastajan parannusviesti oli kaksiosainen. Toisaalta tehkää parannus ja toisaalta katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnin. Jos parannuksen teko jää omavoimaiseksi yritykseksi, elämän julkisivun fasaadin kiilloittamiseksi, se ei kanna pysyvää hedelmää. Mutta kun parannus käynnistyy Kristusjulistuksen ääressä, niin Jumala antaa siihen armon ja voiman. Sana parannus kielellisesti tarkoittaa kääntymistä, mielen muutosta, vapautumista pahasta ja parantumista vauriosta, vahingosta. Kerrotaan kenttä Harmaista, että nuori alokas rohkeasti todisti Jeesuksesta. Komppanian vääpeli ei pitänyt ollenkaan, tai oli niin paljon Jumalan puhuttelusta, ettei tippaakaan kärsinyt lisää. Ja vähän pilkaten komppania on käytävällä. Alokas se ja se. Mitä se parannus oikein on ollut? Poika astuu rivistä ulos ja sanoo, herra vääpeli, ennen minä kuulin synnin tietä. Ja yhtäkkiä minä kuulin, kun Jeesus sanoi, seis! Minä pysähdyin, sitten kuului, täyskäännös vasempaan päin. Ja minä läksin uuteen suuntaan. Vääpelin pilkka katkesi siihen. Mielenmuutos, joka johtaa elämänmuutokseen, mutta sen käynnistyminen nimenomaan Kristusjulistuksen äärellä. Siksi Johanneksessa yhdistyivät nämä kaksi, hänen julistuksessaan, parannus ja katso Jumalan karitsa. Olen teidän kuultenne ehkä ennenkin maininnut Brezhnevin ajalta erään virallisen vierailun. Meitä oli pieni kuusijäsenen valtuuskunta kutsuttu 10 päiväksi eri puolille silloista Neuvostoliittoa. Ja isäntämme veivät myöskin meidät sitten Moskovassa suureen taidegalleriaan. Siellä oli valokuvaaminen sallittua, meillä oli pieni kamera mukana. Ja siellä oli sitten tuhansia maailman taiteen huippujen teoksia eri kulttuuriajoilta. Suurin taulu, jonka siellä näin, oli semmoinen, en mitannut sitä, mutta näin arvioni oli, että se oli 7-8 metriä pitkä, 4 metriä korkea, ja siihen oli maalattuna Jordanin näkymä. Johannes Kastaja karussa asussaan seisoo Jordanin vedessä. Osa ihmisistä on astumassa veteen, toiset vedestä ulos, ylös. Suuri kansanjoukko Jordanin varsilla. Ja etäämpänä, sellaisella kummulla, näkyy lähestyvän henkilö. Ja Johannes kesken kastetoimituksen katso Jumalan karitsa. Siihen tauluun ei ollut maalattu noita sanoja. Sanat olivat taulun kehyksen alaosassa metalliin kaiverrettuna. Siihen aikaan Neuvostoliitossa palkittiin eri lailla ansioituneita työntekijöitä. Heitä bussilastettain, lentokonelastettain tuotiin Moskovaan Leninin mausoleumiin ja moneen muuhun tällaiseen. Ja se oli tosi paljon väkeä, mutta tuon taulun ääressä oli aina tungossa. Ja se oli minulle viesti, kun jokainen inturistin opas, sen verran ymmärsin venäjää, joutui kertomaan, mitä tässä kuvataan. Ja siinä odottaessani, että väki vähenisi, että saisin rauhassa kuvan ottaa, henkeni hykerteli, että kiitos Jumalalle,
Inturistin opas julistaa evankeliumia, katso Jumalan karitsa. En saanut taulusta sellaista kuvaa, etteikö siinä olisi ollut muutama katsojakin mukana. Toisen kerran olen jossakin inturistin hotellissa odottamassa jatkoyhteyksiä itään. Hotellin aulaan tulee intialainen mies. Ja hänellä on kaksi pientä lintuhäkkiä. Ja eteisaulassa, hotellin aulassa oli paljon väkeä. Ja ne linnut, kun ne näki ihmisiä, ne alkoi nyökytellä. God bless you people, God bless you people. Ja ihmiset kysyy sitten inturistin oppilta, mitä ne linnut sanoo, no se jotain höpisee. Mutta ihmiset olivat itsepäisiä, kai suomalaisella neulalla rokotettuja. Sano nyt, mitä ne linnut sanoo, kun ne siellä vaan nyökytet. God bless you people, God bless you people. Inturistin opas sanoi, ne sanoi, että Jumala siunatkoon teitä ihmiset. Minä kiittelin Herraa ja sanoin, että toiset on häkissä, toiset vapaana, mutta sanoma menee eteenpäin. Mutta juuri tämä rinnakkaisuus, ei yksistään tehkää parannus, vaan katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnin. Parannusviestiin yhtyy voimakas sovituksen, puhdistuksen, armahduksen sanoma. Kun Jeesus julisti, tehkää parannus, hänen parannusjulistukseensa sisältyy myöskin, seuratkaa minua. Ja jotta seuraaminen varmentuisi, Jeesus jatkoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Jos parannus jää kertakäyttöiseksi kokemukseksi, johdattamatta meitä Jeesuksen seuraan, niin sen parannuksen hedelmät hyvin puraamiseen häneen uskoessamme, niin silloin on toiveita, että kerran mekin olemme siellä, missä Jeesus jo nyt on. Entä Pietarin parannusviesti? Siihen sisältyi parannus ja kristillinen kaste. En halua kasteasiassa tehdä taisteluvälinettä. Tunnen sen verran suomalaista kristillistä kenttää, että kasteasioilla on joskus lyöty, on haavoitettu niin pahasti, että ollaan sitten nyrjähdetty lopullisesti. Mutta kun ajattelen uskon ja kasteen keskinäistä suhdetta, en voi yhtyä siihen, mihin edesmenneen rovasti Muroman, joka oli isäni ystävä, mihin hän oli päätynyt. Kun Muroma luki Markuksen evankeliumia, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, hän kansanomaisesti lahjakkaana julistajana oikein yhtenä Jumalan leijonana Suomen Siionissa, joka lainausmerkeissä karjui tuhansia ihmisiä Kristuksen luokse. Oli voimakas Jumalan ase. Mutta kasteasiassa Muroman sanoi sitten, että no joo, usko ensin ja sitten kaste. Eikö se ole melkein sama, jos äiti huutaa illan suussa, Matti ja Ville, tulkaahan sisälle. Niin eikö se ole sama, kumpi tulee ensin, kunhan molemmat tulevat? No niinhän se on Mati ja Villen kanssa. Mutta otetaan toinen esimerkki. Toiset panevat ensin kuppiinsa teelapun, semmoisen virutettavan. Ja toiset sen jälkeen kaatavat veden. Toiset panevat ensin veden ja sitten vasta alkavat sitä Liptonin teetä sinä liuotella. Ihan sama, kumman tekee ensin. Mutta kasteasia ei olekaan tuollainen. Kaste on hautaus Kristuksen kuolemaan. Ja sillä on melkoinen ero, kuolenko minä ensin ja sitten minut haudataan, vai haudataanko minut ensin ja sitten siellä kuolen. Miettikää. Ei Jumalan sanan kuulossa panna pannumyssyä päähän, että silmät ja korvat tukitaan samalla kertaa. Pietarin kokonaisjulistus, kun siitä pienen näytön otamme, ei pysähtynyt vain tähän parannukseen, kasteeseen ja hengen kasteeseen, pyhän hengen saamiseen,
josta hän saarnassaan sanoi juutalaisille, teille ja teidän lapsillenne, ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu, kuuluu tämä lupaus, Pyhän Hengen lahja. Mutta Pietari jatkojulistuksessaan edellytti parannussaarnassaan, että me tai he, jotka parannuksen tekivät, kastattivat itsensä, he lähtivät palveluun, sitoutuivat Jeesuksen Kristuksen seuraamiseen, ei vain saadakseen jotakin, niin kuin nykyaikainen lyhytjännitteinen instant-ilmiö, pikakahvi, äkkiä, tuosta napista painat. Tämä ei ole roskaruuan mainostilaisuus, mutta meillä on näitä kauppaketjuja, johon autolla voit ajaa kioskin viereen, ruuvata auton ikkunan irti, ystäväinen hikihattuinen myyjä kysyy pikelsillä vai ilman, kiitos kaikilla tykötarpeilla. Ja siitä auton ikkunasta otetaan vastaan se, vedetäänkö huuliharppu huulien välissä, ja sitä jotkut sanoo syömiseksi. Se on korkeintaan nälän torjumista. Ja siinäkin hyvin hankala homma. Ateriointi on yhteyttä. Tuolla Katin ja Paulin kodissa, johtuuko se meidän veriryhmästämme vai geeneistämme, niin me olemme aterioidassamme ja kahvihetkissä kuluttaneet enemmän aikaa kuin ruokaa. Yhteyttä, keskustelua, vuorovaikutusta, eikä vaan... Ja nyt lapsille, ennen kuin ne nukahtavat, kun meidän lapsemme olivat pieniä, joskus kiusottelin, että kun kaksi heistä on vasen ja kaksi oikeakätistä, että millä te syötte? Eeva sanoi vasemmalla kädellä ja Leena sanoi oikealla. Vai niin, isä syö veitsellä ja haarukalla. Martikaisen Paavon ikäinen Jaakko, 3-vuotiaana, isä, millä sinä syöt? Veitsellä ja haarukalla. Vai niin, minä syön suulla. Tämä oli tällainen välipala. Jumalan ihminen sitoutuu ei vain palveluun ja työhön, vaan suhde Kristukseen muodostuu sellaiseksi, että hän ravitsee itseään Jumalan sanalla. Ja voi hyvät ystävät, tämä kirja on sisällöltään niin moniulotteinen ja syvällinen. Valehtelisin pahemman kerran, jos väittäisin, että minä tunnen Raamatun. Me edes tuota Raunia tunne. Vasta 50 vuotta on harjoiteltu. Kuinka sitten voisin väittää tuntevani Raamatun, Jumalan sanan, joka ei ole vain painomustetta paperilla, vaan joka on merkillinen, ainutlaatuinen, ainutkertainen koko maailman kaikkeudessa, sanan ja hengen yhteys. Nyt tuli taputukset ihan oikeaan paikkaan. Kiitos. Raamattu on syntynyt Jumalan henkeämänä, sana hirviö oikeakielisyydessä, sitä sanaa ei virallisesti meillä ole. Mutta se lähinnä tulkitsee alkuperäisyyttä. Se on Jumalan henkeämä. Ja siksi Jeesus sanoi, ne sanat, mitkä minä olen teille puhunut, ne ovat henki ja elämä. Ja jos mielit säilyä hengissä ja hengessä, viljele Jumalan sanaa. Vanhat körtit rohkaisivat toisiansa. Syö, syö, kun härkä olkia. Kyllä niitä tulee hauteitakin, jotka olette maanviljelysyhteiskunnassa olleet ja härkiänne syöttäneet, niin tiedätte mitä ne hauteet ovat.
ne ei ole pelkkiä olkia, siinä on sitten jopa parempaa mukana. Isoisäni veli sokeutui, niin kuin taisin täällä jo mainita. Ja hän sitten ei tietenkään kyennyt lukemaan enää, kun ei nähnyt, niin kysyin Anssiseltä, miten te jaksatte hengellisesti, kun ette enää voi lukea Raamattua. Hän vastasi hymyillen, näköni päivänä onneksi olen niin paljon lukenut, että nyt on Jumalan hengellä mistä ottaa. Pietari julistuksessaan tahtoi kuulijoitaan ja kirjeensä lukijoita johdattaa hengelliseen kasvuun. Kasvamaan Kristuksen sisäisessä tuntemisessa, armon ja rauhan lisääntyessä, nauttimaan sanan väärentämätöntä maitoa, mutta sitoutua myöskin työhön ja palveluun. Rukoushuoneet kautta maamme suurelta osalta ovat talkootyön tuloksia. Kun palvelimme seurakuntaa Tampereella muutaman vuoden, minulle kerrottiin, silloin kun seurakunnan jäsenmäärä oli 400, ja he rakensivat keskelle kaupunkia vähän yli 1000 istumapaikan käsittävän temppelin, ja minä kysyin siltä vanhalta polvelta, miten tämä oli mahdollista. Suuri osa seurakuntalaisista oli tekstiiliteollisuuden palveluksessa Finlaysonilla ja muilla alan tehtailla, ja he kertoivat, aina kun tuli tehtaalle tilipäivä, siihen aikaan maksettiin työmaalla palkat ja se palkkanauha. Suoraan tehtaalta menimme rukoushuoneen tontille, 2/3 palkastamme panimme rukoushuoneeseen, 1/3 elimme. Nuoremmat eivät aina tajua, millä tuskalla ja rakkaudella monet rukoushuoneetkin on synnytetty. Joskus nykyaikana tahtoo olla vaikeuksia löytää pitkäjännitteistä sitoutumista. Olen ihaillen kuunnellut teitä, hyvät kuorolaiset. Tämä ei ole irtohuuli. Tämä mun sydämeni viesti ja kiitollisuus. Samoin kuin tämän pikkupianistin palvelua. Ei se ole itsestään selvä, että täällä vaan tullaan ja lauletaan. On takana monta harjoitustuntia. Sitoutumista, palvelua. Tätä kirjakauppias aina on paikalla, panee valot tuonne ja esittelee tuotteita. Vanhemmistoveljet, pyhäkoulun opettajat, esirukoilijat, vahtimestarit ja niin edelleen. Sitoutumista palveluun, Jumalan seurakunnan rakentamiseen. Ei vain tulla, halleluja, olipas makeata, amen. Ja nyt kotiin rintarottingilla, että olipa se kokous. Kiitos Jumalalle, mutta Herra tahtoo sitoa meitä. Kristuksen ikeen alaisuuteen. Ja hänen ikeensä on suloinen ja sovelias. Hän tekee näitä ikeet mittatilaustyönä. Audi, tulisitko tänne palvelemaan ja yhdymme tässä rukoukseen. Kiitos ystävät laulustanne. Rakkaat ystävät, kun Pyhä Henki saa näyttää meille Jumalan rakkauden Kristuksessa Jeesuksessa, että Golgatalla hänet ristiin naulittaessa hän sovitti koko maailman synnin. Mielikuvat kulkevat halki historian, raat veriteot, kansan murhat, joukkoteloitukset, juutalaisten kaasukammiot, mitään historian nimiä mainitsematta, verinen, tuskainen on ollut ihmislapsen tie. Mutta katso, Kristus tänäkin iltana kulkee keskellämme.
kunnian kuningas, kuningasten kuningas ja Herrain Herra, joka istuu valtaistumelta kirkkauden keruvit kannattavat. Hän kumartuu nöyryydessään ja rakkaudessaan meidän pienten ihmisten puoleen, ojentaa kätensä haavoitetun, joka ei haavoita, vaan syvimmätkin sielun vammat ja haavat parantaa. Kuinka voisimme torjua hänet? Ja kuitenkaan hän ei käytä majesteettista valtaa murskatakseen meitä, vaan hän tahtoo murtaa meidät, sulattaa sydämen roudan, päästää meidät pelkojen, mielipiteittemme, ennakkoluulojemme tai perinteittemmekin kahleista. Verinen vapahtaja, hän ei jäänyt ristille, hänet pantiin hautaan, mutta hän nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaaseen, istui Jumalan oikealle puolelle, ja hän kerran tulee. Olemme silloin tilillä tästäkin illasta ja koko elämästämme. Eikö olisi parasta jo tänä iltana nöyrtyä hänen rakkautensa edessä ja sanoa: Jeesus, jos tällainen saa tulla, tässä olen, ota minut.